Ja hyvää iltaa taas täältä Neiti Groovin kotikosmetiikkakeittiöstä, jossa tänä iltana tehdään nastamuumio, eli kasvonaamio banaanista ja maissista. Sitä käytetään normaalille ja kuivalle iholle. Ja se tehdään sillä tavalla, että taas kerran avataan tehosekoittimen syöverit ja kipataan puolikas banaani tehosekoittimeen. Noin. Sen jälkeen tämä on maissijauhoa. Sitä laitetaan 2 teelusikallista sinne. Noin. Ja sen jälkeen päästäänkin tähän kananmunan. 1 keltuainen tehosekoittimeen vie. Ja ihan pikku huljautus maitoa sekaan. Noin. Tämä sitten tehosekoitetaan mömmöksi. Täällä näin. Ja valmis kasvonaamio näyttää sitten tältä. Se levitetään kasvoihin, annetaan vaikuttaa 15 minuuttia, pestään pois kylmällä vedellä, toistetaan hoito kerran viikossa. Ja tämähän rauhoittaa ja elvyttää sitten sitä herkkää ja kuivaa ihoa.